Tervetuloa Sanna Ukkola-showhun. Presidenttitentit jatkuvat tänään lauteilla. Puhemies, perussuomalaisten presidenttiehdokas Jussi Halla-aho, tervetuloa. Kiitos kutsusta. Aloitetaan kovalla kysymyksellä. Tiukat kysymykset alkuun. Sä oot Tolkien fani ja Taru Solmusten herrasta on sun lempikirja. Keneen henkilöistä sinä samastut, jos pitäisi noista päähenkilöistä valita joku? Muistan, että tämä kysymys on esitetty ennenkin. Onko? Ja muistaakseni en ole silloinkaan siihen osannut erityisesti vastata. En lähesty sitä kirjaa sillä tavalla. Tolkienin kirjoissa, mukaan lukien Taru Sormusten herrasta, on erilaisia, sanotaan, että ne hahmot edustavat tietynlaisia arkkityyppejä, jotka ovat hyvin edustettuna myös oikeassa elämässä. Ja tästä juuri syntyy se Tolkienin fantasiatarinoiden sovellettavuus erilaisiin todellisen maailman tapahtumiin, josta hän itsekin puhui aika paljon, mutta en nyt osaa ilman minkäänlaista miettimisaikaa ja ennakkovaroitusta nimetä sellaista hahmoa, johon erityisesti samaistuisin. Okei. Tiivisi tähän alkuun. Minkä takia, Jussi Halla-aho, sinä haluat presidentiksi? Sanotaan, että olen ehdokkaana presidentinvaaleissa samoista syistä kuin minä ja edustamani poliittinen viiteryhmä, eli perussuomalaiset, yleensäkin osallistumme vaaleihin. Pystyäksemme tuomaan meille ja omille äänestäjillemme tärkeitä arvoja ja näkemyksiä päätöksentekoon ja sillä tavoin edistääksemme sitä, että Suomi olisi tulevaisuudessa parempi paikka suomalaisille. Perussuomalaisten entinen puheenjohtaja Timo Soini arvioi ehdokkaita blogissaan ja hän sanoi, että pointsit sinulle siitä, että altistit nyt vihdoin itsesi tähän, mutta hän ei usko, että sinä nyt oikeasti tähän tehtävään edes haluat. Mitä vastaat? No, sen jälkeen kun Timo Soini loikkasi perussuomalaisista 6 vuotta sitten, niin persut tuntuvat pyörineen hänen mielessään yötä päivää. Ei keskitytä nyt Soiniin, vaan siihen. Haluatko tähän tehtävään oikeasti? Kyllä Timo Soinin sanomisia on kuitenkin arvioitava Timo Soinia vasten ja Timo Soinin kontekstissa. Hänellä ei ole ollut juurikaan hyvää sanottavaa minusta tai perussuomalaisista. Kaikenlaista muuta sanottavaa senkin edestä ja sen takia en pidä mielekkäänä lähteä puimaan tai ruotimaan Timo Soinin. Jos minä kysyn tätä nyt itsenä, niin haluatko sä oikeasti presidentiksi? Kyllä lähden ehdokkaaksi sillä mielellä, että tulisin mielelläni valituksi ja tulen tekemään parhaani sen eteen. Sun kannatus tällä hetkellä on 9%, eli edes kaikki perussuomalaiset eivät sinua kannata. Missä mättää? Mikä ongelma? No en tiedä, mättääkö missään. Nyt on siinä mielessä poikkeukselliset presidentinvaalit. Tai nämä presidentinvaalit eroavat edeltävistä presidentinvaaleista siinä, että lopputulos sekä ensimmäisen että toisen kierroksen osalta on auki. Ei ole selkeitä ennakkosuosikkeja. Onhan siellä Haavisto ja Stubb. No sanotaan, että tätä asetelmaa yritetään kovasti monilla tahoilla maalata sellaiseksi, että Stubb ja Haavisto ovat joka tapauksessa toisella kierroksella ja pyritään ohjaamaan ihmisiä jommankumman ehdokkaan taakse siitä yksinkertaisesta syystä, että sekä Haavisto että Stubb ovat äärimmäisen liberaaleja henkilöitä ja uskon, että kumman tahansa valinta olisi oikein mieluisa tapahtuma esimerkiksi medialle. Mitä sä vastaat heille, jotka sanovat, että ääni Jussi Halla-aholle on ääni Pekka Haavistolle? No jos todella näin olisi, niin siinä tapauksessahan kaikkien Pekka Haaviston kannattajien kannattaisi äänestää minua. sä lainasit kampanjapuheessasi kiinalaisen kenraalin Sun Chun kirjaa Sodankäynnin taito. Tunne vihollisesi ja tunne itsesi, niin sinua ei voiteta sadassakaan taistelussa, oli tämä kohta, jota tästä siteerasit, niin minkä takia sinä presidentinvaalikampanjan avauksessasi halusit tämmöistä sodan julistusta? Tulkittiin, että sä asemoit vihollisiksi vasemmiston ja median.
voisimme vihollisen sijasta käyttää tietysti myös sanaa kilpailija tai vastustaja. Käytit sekä vihollinen että vastustaja. Niin. No, minun mielestäni olisi kummallista ajatella, että politiikassa ei ole vastustajia. Totta kai täällä on vastustajia. Perussuomalaiset edustavat hyvin toisenlaista kantaa monissa kysymyksissä kuin osa muista puolueista tai kaikki muut puolueet. Ja siinä mielessä ne ovat meidän poliittisia vastustajiamme ja perussuomalaiset ovat niiden poliittinen vastustaja. Enkä näe tässä mitään omituista. Se, että käytetään metaforisia sanoja, niin ei niitä ole kovin mielekästä ottaa aina kirjaimellisesti. Tiivis vastaus taas tähän. Kuinka tärkeänä sä pidät sitä, että presidentti yhdistää kansaa? No, on tietenkin toivottavaa, että poliitikot muutkin kuin presidentti pyrkisivät löytämään erilaisiin yhteiskuntaa koetteleviin tai uhkaaviin ongelmiin sellaisia tulokulmia, joissa yhdistyisivät mahdollisimman monen väestöryhmän intressit. Sen sijaan, että pyritään lobbaamaan ainoastaan toisen osapuolen asiaa. Jos otamme vaikka esimerkiksi työmarkkinakysymykset, niin olisi hyvä, että päättäjät eivät asemoituisi joko työnantajaleirin tai työntekijäleirin puolelle ja pyrkisi yksisilmäisesti ajamaan ainoastaan toisen osapuolen näkökulmaa ja intressejä, vaan pyrittäisiin löytämään sellaisia kokonaisratkaisuja, jossa mahdollisimman hyvällä tavalla otettaisiin huomioon kaikkien intressit. Ja näin tietenkin presidentinkin tulisi toimia, ja tällä tavoin tulisin itse parhaan kykyni mukaan presidenttinä toimimaan. Mutta on väistämätöntä moniarvoisessa järjestelmässä ja monipuolueen järjestelmässä, että kukaan ehdokas ei tule olemaan kaikkien mieleen, ainakaan alkuvaiheessa. Jos olisi, niin sitten me voisimme valita yksimielisellä päätöksellä tasavallan presidentin. Mutta varsinkin toinen kierros tulee aivan varmasti jakamaan hyvin voimakkaasti kansalaisia, ja sehän tulee olemaan näiden kampanjaorganisaatioiden ja presidenttiehdokkaiden tavoitekin tietysti pyrkiä korostamaan omaa erinomaisuutta suhteessa siihen kilpailijaan. Ei minun mielestäni tätä pidä lainkaan pelätä tai ajatella, että se jollain tavalla nakertaisi kansakunnan yhtenäisyyttä. Onko sä mielestäsi hahmona yhdistävä vai hajottava? No, tämä on varmaan sellainen kysymys, jossa vastaus riippuu puhtaasti siitä, keneltä kysyy. Joillekin ihmisille minä olen mörkö numero yksi. Se on valitettavaa, mutta tunnistan sen, että näin on. Mutta samaan hengenvetoon haluan sanoa, että itselläni politiikassa kaikissa tehtävissä on nimenomaan ollut tavoitteena kansakunnan, kaikenlaisten suomalaisten kokonaisedun ajaminen. Ja tämän takia en ole esimerkiksi näissä aiemmin mainituissa työmarkkinakysymyksissä pyrkinyt asemoitumaan sen enempää oikeistoon kuin vasemmistoonkaan, vaan minä uskon siihen, että on saavutettavissa sellaisia ratkaisuja, jotka vaikkakaan eivät vastaa 100-prosenttisesti kenenkään näkemyksiä, niin ne kuitenkin voisivat vastata mahdollisimman hyvin mahdollisimman monen ihmisen näkemyksiä. Minulla on vilpitön halu siihen, että Suomi olisi mahdollisimman hyvä paikka elää kaikille suomalaisille. Sanoit tuossa kampanjan avauspuheessasi myös, että mitään anteeksi pyydettävää ei ole. Anteeksi pyyntö, vaatimusten ainut tarkoitus on nöyryyttää ja saada uusi ase pilkantekoon. Niin, oliko sinun mielestäsi väärin, että Riikka Purra, puheenjohtaja, pyysi anteeksi noita vanhoja tekstejä? No, voitaisiin kysyä, että mitä sillä saavutettiin. Antoiko joku Riikka Purralle anteeksi? Hallitus on nyt kasassa. Hallitus on toki kasassa, mutta ei hallitus pyytänyt häneltä anteeksi pyyntöä, vaan sanotaan äänekäs kiljukaulojen kuoro Twitterissä. No, otetaan esimerkiksi ministeri Junnila tai entinen ministeri Junnila. Häneltä tivattiin anteeksi pyyntöä hänen vanhoista sanomisistaan ja tekemisistään. Hän hyvin nopeasti, viivyttelemättä, vilpittömästi pahoitteli sitä, että hän on toiminut aiemmin harkitsemattomasti. Mutta tämä ei lainkaan lopettanut tai edes heikentänyt häneen kohdistuvaa hyökkäystä, vaan se jatkui entisellä intensiteetillä, kunnes hän suostui eroamaan. Ja tämä on hyvä opetus kaikille, että kun
Poliittinen vastustaja, joka haluaa sinulle pelkkää pahaa, vaatii anteeksi pyyntöä, niin hänellä ei ole aikomustakaan antaa anteeksi, vaikka pyytäisit anteeksi. Eli Purra teki mielestäsi väärin, kun minä otan kantaa siihen, hän toimii oman harkintansa mukaan, mutta nämä ovat hyviä esimerkkejä siitä, että anteeksi pyyntö on mielekäs ainoastaan silloin, kun itse kokee vilpittömästi tehneensä väärin ja kun anteeksi pyyntövaatimus on vilpitön. Eli sillä anteeksi pyynnön vaatijalla on aikomus antaa anteeksi, jotta voidaan saada tämä asia loppuun käsitellyksi ja voidaan siirtyä eteenpäin. Sä et ole missään vaiheessa pyytänyt anteeksi näitä sun vanhoja tekstejä ja sen takia varmaankin sinulta edelleen niistä kysytään. Mä en nyt kysy sitä, mä kysyn näin päin, että pyydätkö sä anteeksi Eva Biodelta, jonka raiskaamisella sä spekuloit ja jonka puhemiehenä nyt toimit? Minä en ole koskaan spekuloinut Eva Biodeen raiskaamisella. Sä oot maininnut tässä hänet jo muun muassa toisen puhemiehen Tarja Filatovin, sanoit, että toivon hartaasti, että saalistajien kynsiin jäisivät oikeat naisihmiset, vihervasemmistolaiset, maailmanparantajat, heidän äänestäjänsä samassa yhteydessä, kun puhut Eva Biodeesta. No samassa tekstissä kyllä mainitsin erilaisia nimiä, mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, miten ottamatta lainkaan kantaa siihen, että onko jokin vanha kirjoitukseni ollut järkevä vai ei, tai onko se ollut hyvin muotoiltu tai ei, niin ne lähtevät elämään tällaisessa vihervasemmistolaisessa mytologiassa aivan omaa elämäänsä. Ja joudun jatkuvasti vastaamaan syytöksiin, jotka eivät ole totta. Enkä tietenkään lähde sellaisia pahoittelemaan tai pyytämään anteeksi. Minä en ole missään vaiheessa koskaan toivonut Eva Biodeen tai muiden tässä kyseisessä tekstissä mainittujen henkilöiden raiskaamista. Ymmärrätkö kuitenkin, että mistä se Eva Biodeen paha mieli johtuu? Hän edelleen muistaa tämän asian. No, Eva Biodeella tuntuu olevan paha mieli hyvin monista eri asioista ja luulen, että ennen kaikkea hänen paha mielensä liittyy siihen, että hän ei voi hyväksyä sitä, että joku jossakin on eri mieltä maahanmuuttoon liittyvistä kysymyksistä hänen kanssaan. Hänellä on vaikeuksia käsitellä eriäviä mielipiteitä hänen sydäntään lähellä olevissa asioissa. Presidentti on tietysti arvojohtaja ja monia mietityttää tässä vaiheessa. Nuo sun vanhat ajatukset, ulostulot, niin millä tavalla sun arvot on muuttunut? Tämä oli itse asiassa tuolla Twitterissä tai X-palvelussa tuli kysymys, että mistä Jussi 2023 on eri mieltä kuin Jussi 2013 tai Jussi 2003? Eli onko sun arvot näistä asioista, jotka nyt on ollut esillä ja ihmisiä ihmetyttänyt, niin muuttunut? Onko se esimerkiksi maltillistunut? No mä tietysti olen kirjoittanut näitä paljon julkisuutta saaneita kirjoituksiani aikana, jolloin en ole ollut politiikassa enkä muutenkaan julkisuuden henkilö, vaan tavallinen kansalainen. Ja ihmisen asema vaikuttaa siihen, millä tavoin hän ilmaisee itseään tai millä tavoin hänen on järkevää ilmaista itseään. Mutta jos haluaa vastauksen siihen, minkälainen ihminen minä olen vuonna 2023, niin siihen saa vastauksen parhaiten seuraamalla minun tekemisiäni ja sanomisiani vuonna 2023. Mutta just sanoit, että ihmisen asema vaikuttaa siihen. Eikä siteeraamalla asiayhteydestä niin roitettuja lauseen puolikkaita vuodelta 2013 tai 2003, niin kuin yleensä on tapana. Vastaus minun nykyisyyteeni löytyy nykyisyydestä, ei menneisyydestä. Mutta kun juuri sanoit, että ihmisen asema vaikuttaa siihen, että hän itseään ilmaisee, niin ihmisiä kiinnostaa, kansalaisia kiinnostaa, että onko sun ajatukset muuttuneet? No jos otetaan tämä aiemmin, tai tämä teksti, johon viittasit aiemmin, joka taisi olla kirjoitettu vuonna 2006, niin jos olisin ilmaissut sen saman periaatteen käyttämällä jotain muuta esimerkkiä. Esimerkiksi sanomalla, että jos joku joka tapauksessa joutuu rattijuopon yliajamaksi, niin olkoon se mieluummin joku sellainen ihminen, joka kannattaa sitä, että autoa saa ajaa humalassa, kuin sellainen, joka vaatii nollatoleranssia rattijuopumukselle, niin silloin tämä olisi kiihottanut paljon vähemmän, mutta se sama periaate olisi tullut ilmaistuksi. Me puhun nyt tästä yhdestä tekstistä, vaan minä tästä tavallaan siitä Joo, kokonaisuudesta, että mitä sä oot kirjoittanut, mutta miten sä esimerkiksi suhtaudut rasismiin? Paheksuuko sä sitä?
Mä olen vastannut tähän kysymykseen monta kertaa aiemminkin. Minä paheksun sitä, että ihmisiä kohdellaan eri tavoin samassa tilanteessa riippuen heidän rodullisesta tai etnisestä, kielellisestä tai muusta taustastaan. Mm. Sitä paheksun. Mm. Mitä mieltä sä olit tuosta hallituksen tuoreesta rasisminvastaisesta selonteosta? No aika vähän siinä nyt sellaisia asioita on, joista voisi olla suoranaisesti eri mieltä. Sen sisältöön kohdistui laatimisvaiheessa paljon erilaisia paineita tietenkin, ja lopputulos on kompromissi, joka ei välttämättä tuo kovin paljon uutta tähän keskusteluun. Mutta varmasti se on sellainen asiakirja sitten, johon erilaiset osapuolet voivat jatkossa viitata, jos tulee erimielisyyksiä. Suomi on nyt kriminalisoimassa holokaustin kiistämisen tai kieltämisen, niin mitä ajattelet tästä? Sä oot aikaisemmin 2004 ainakin kritisoinut tämän tyyppistä lainsäädäntöä, mutta että siinähän on se, että niin kuin ihmisten ajatuksiin puututaan lainsäädännöllä. Tosiaan, kun kirjoitin tästä asiasta muistaakseni vuonna 2004, niin siinä vaiheessa tällaiset lainsäädännöt tai lait, joilla edellytettiin ihmisten olevan jotain mieltä jostakin historian tapahtumasta, niin ne olivat aika harvinaisia Euroopassa. Ruotsi ja Saksa taisivat. Ehkä Ranska olivat siinä vaiheessa. Saksa ja Ruotsi oli 2004. Olivat kriminalisoineet holokaustin kiistämisen tai vähättelyn. Suhtaudun lähtökohtaisesti hiukan epäillen siihen, että ihmisiä vaaditaan lainvoimalla olemaan jotakin mieltä jostakin historian tapahtumasta tai antamaan sille jokin tietty merkitys. Ja olen myös hiukan huolissani siitä, miten tällaisia historiaan liittyviä lakeja sitten tulkitaan. Minä en äkkiseltään muista koskaan kuulleeni kenenkään Suomessa kiistäneen holokaustia. Ja se tietysti herättää sen kysymyksen, että mikä on se ongelma, jota tällaisella lailla pyritään ratkaisemaan. Ymmärrän sen, jos on esimerkiksi kansainvälistä painetta säätää tällaisia lakeja, ne voivat olla siinä mielessä poliittisesti tärkeitä tai ne voivat olla symbolisesti tärkeitä jollekulle. Mutta onko meillä jonkinlainen holokaustin kiistämisongelma Suomessa, jonka ratkaisemiseen tarvitaan tällaista lainsäädäntöä, joka kuitenkin ainakin periaatteen tasolla kajoaa vähän huolestuttavalla tavalla ihmisten oikeuteen ilmaista omia mielipiteitään, ja tässä yhteydessä täytyy muistaa se, että mielipiteen vapaus ja sananvapaus on nimenomaan, ne ovat nimenomaan olemassa suojelemassa sellaisia näkemyksiä, joita ei yleisesti pidetä hyväksyttävinä. Yleisesti hyväksyttäviä näkemyksiä kuka tahansa saa huoletta tietenkin esittää, ei siihen tarvita lainsäädäntöä, mutta sananvapautta turvaavat lait kaikkialla on laadittu juuri siksi, että myöskään epäsuosittujen ajatusten ilmaisemisesta ei joutuisi ongelmiin lain kanssa. Niin, lainsäädäntö on tietysti aika järeä asia ja usein pitäisi olla joku oikeus hyvä, johon sillä puututaan, mutta että oliko tämä nyt sitten hallituksen ane RKP:lle, että pysyisivät hallituksessa? No en halua tähän ottaa kantaa. Ne argumentit, joita on julkisuudessa esitetty, liittyvät yleensä juuri siihen, että kansainvälisestä yhteisöstä tulisi painetta tämän kaltaisten lakien säätämiseen. Ja epäilemättä ajan henki on se, että tällaisten lakien säätäminen kaikkialla länsimaissa on enemmän tai vähemmän ajan kysymys. Enkä nyt usko, että maailma muuttuu ratkaisevalla tavalla huonommaksi siitä vaikka tällaisia lakeja olisikin, mutta niin kuin sanottua, penäisin vastausta siihen kysymykseen, että mikä nyt on rikki niin, että sitä pitää korjata tällaisella lailla. Itse en ole missään yhteyksissä törmännyt sellaiseen keskusteluun, jossa kenelläkään olisi ollut tarvetta kiistää holokaustin todellisuutta. Totta, puhutaan sitten ulkopolitiikasta hieman. Tuo presidentti Sauli Niinistö on parikin kertaa nyt tässä hyvin lyhyen ajan sisällä varoittanut ydinsodasta. Niin tietysti, kun Suomen parhaiten informoitu henkilö, häneltä tulee niin kuin useita tällaisia ulostuloja, niin mitä tässä, pitääkö tässä nyt kansalaisen pelätä?
No tämä presidentti Niinistön lausunto on herättänyt paljon keskustelua kansalaisten keskuudessa ja mediassa ja myös poliittisissa piireissä. Olen vähän haluton tulkitsemaan sitä, mitä presidentti Niinistö on tarkoittanut. Hän itse tietää sen parhaiten ja varmasti häneltä kannattaa sitä tiedustella. Mutta se viesti, jonka tällaiset lausunnot lähettävät ennen kaikkea itään, on hiukan ongelmallinen. Venäläisillä ei ole pienintäkään aikomusta käyttää ydinaseita, koska he tietävät hyvin, mitä siitä heille itselleen seuraisi. Ydinaseita ei voi käyttää. Niistä ei olisi mitään hyötyä taistelukentällä. Sen sijaan riskit tilanteen eskaloitumisesta olisivat valtavat ja kaikissa tapauksissa Venäjä olisi suurin häviäjä. Ja tästä voidaan päätellä, että Venäjä ei tule käyttämään ydinaseita ja sillä asialla spekuloiminen on mielestäni aivan turhaa ja se herättää pelkoja. Mutta Venäjä haluaa, että me uskomme, että presidentti Putin saattaisi olla riittävän hullu käyttämään ydinaseita. Venäläiset haluavat, että me pelkäämme tätä ja että se saa meidät varomaan tilanteen niin sanottua eskaloimista auttamalla Ukrainaa ja esimerkiksi toteuttamalla erilaisia rankaisutoimenpiteitä Venäjää vastaan. Ja nyt jos tällaista keskustelua ja spekulaatiota harrastetaan länsimaissa, niin venäläisissä herää taas toivo, että ehkä tämä toimii. Ehkä kannattaa jatkaa näiden pelkojen ruokkimista. Minun mielestäni pitäisi kaikin tavoin tehdä selväksi presidentti Putinille ja venäläisille, että aika ei ole heidän puolellaan. Aika ei työskentele heidän hyväkseen. Ja meillä on resilienssiä, sekä materiaalista että henkistä resilienssiä. Pelaako Niinistö tässä nyt Putinin pussi? No en lähtisi nyt sellaista sanomaan. Tekeköhän virheen mielestäsi, kun hän tällä spekuloi jatkuvasti? Tai kaksikin kertaa nyt? No ehkä nyt muotoilisin asian niin, että jos itse olisin tasavallan presidenttinä tässä tilanteessa, niin en harjoittaisi tuolta spekulaatiota juuri niistä syistä, jotka tässä luettelin. Mm. Toimittaja Lauri Nurmi julkaisi uuden NATO-kirjan ja siinä kerrotaan, että Suomen valtiojohto oli helmikuussa 2022 pitänyt mahdollisena, että Venäjä voisi reagoida Suomen NATOon liittymiseen jonkinlaisella sotilaallisella iskulla. Niin miten sä kommentoit näitä väitteitä? No minä itsekin kysyttäessä viime vuoden keväällä toin esiin sen mahdollisuuden, että Venäjä voisi pyrkiä jollain tavoin hiekoittamaan Suomen NATO-prosessin rattaita, esimerkiksi luomalla jonkinlaisen konfliktin jollakin raja-alueella. No ilmeisesti väärä ihminen silloin sanoi sen, koska kaikki asiantuntijat tyrmäsivät tämän, mutta kuten nyt nähdään, niin kyllä siitä asiasta oltiin laajemminkin huolissaan. Mm. Sä et istunut Utvassa, mutta olet kuitenkin ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja ja tunsit tätä keskustelua, niin miten Suomi varautui tuolla noihin skenaarioihin? No, ei näistä asioista nyt oikein voi tässä vaiheessa vielä sen enempää puhua. Ne varmasti tulevat sitten aikanaan julkisiksi. Joo. Saksassa pohditaan parhaillaan näiden Taurus-risteilyohjuksen luovuttamista Ukrainalle. Ja näillähän on nyt se ongelma, että kun siellä on yli 500 kilometrin kantama ja Saksa pelkää, että Ukraina voisi iskeä ohjuksilla Venäjän maaperälle ja sota eskaloituisi. Niin miten sä katsot tätä? Tätä argumenttia on esitetty viimeisen puolentoista vuoden aikana oikeastaan kaikkien Ukrainalle toimitettujen asejärjestelmien yhteydessä. On varottu sellaisten aseiden luovuttamista, joilla Ukraina ylettyisi ampumaan Venäjän maaperälle. Mutta tämä on tietysti lähtökohtaisesti jo täysin järjetön argumentti, koska käsikranaatillakin voi iskeä Venäjän alueelle, kun menee tarpeeksi lähelle Venäjän rajaa. Kysehän on siitä, minne ne on sijoitettu. Tätä sotaa pitkittää ja tekee verisemmäksi se, että aseavun kanssa ollaan varovaisia. Ja se on tietenkin se, mitä Venäjä haluaa. Venäjä pelottelee länsimaita, että sen ja sen asejärjestelmän toimittaminen eskaloisi tilannetta ja johtaisi kolmanteen maailmansotaan ja niin edelleen.
näistä peloista olisi nyt aika vapautua. Venäjän tämä sota ja sodan käyminen pitää tehdä Venäjälle mahdollisimman tuskalliseksi ja kalliiksi, koska se on ainoa tapa lopettaa tämä sota. Niin. Helmikuussa 2022 sinä olit sitä mieltä, että lännen pitäisi tehdä sotilaallinen väliintulo Ukrainassa ja Naton pitäisi noita joukkojaan Ukrainaan lähettää. Oletko edelleen samaa mieltä? No, olen vähän haluton vastaamaan tällaisiin kysymyksiin, koska niistä sitten vaan turhaan provosoidutaan ja suututaan, mutta... Mutta jos sä presidentiksi nyt pyrit, niin eikö tämä ole aika olennainen asia, että miten sä suhtaudut tämän tyyppisiin asioihin? Niin, onhan se varmaan. Sanotaan niin, että... Niin. Tämä on hyvä kysymys. Tämä on vähän tällainen ansa, jolla pyritään nyhtämään sellaisia lausuntoja, joista saataisiin kiihottavia otsikoita, joita joku muu sitten taas paheksuisi ja saataisiin sellaista keskustelua aikaiseksi. Länsimaat olivat varsinkin sodan alussa ja myös sodan aikana liian varovaisia Ukrainan tukemisessa ja Ukrainan auttamisessa. Ja tämä varovaisuus omalta osaltaan kannusti ja rohkaisi Venäjää. Ja se on pitkittänyt tätä sotaa. Että tämä on minun yleinen analyysini tästä tilanteesta. Kyllä minä sen ymmärrän, että Natolla on valtavan korkea kynnys ryhtyä sellaisiin interventiotoimiin, jotka voisivat johtaa suoraan konfliktiin Venäjän ja Naton välillä, mutta samaan aikaan täytyy muistaa se, että ei Venäjäkään suin surminkaan halua sellaista tilannetta. Venäjä pelkää sitä enemmän kuin mitään muuta, koska Venäjä tietää, että se häviäisi minkä tahansa aseellisen konfliktin Naton kanssa. Onko sun mielestä esimerkiksi Yhdysvaltain presidentti Joe Biden tai Saksan liittokansleri Olaf Scholz olleet liian varovaisia suhteessaan tähän sotaan ja Venäjään? No, Yhdysvallat on avustanut Ukrainaa materiaalisesti enemmän kuin Euroopan maat yhteensä. Ei Yhdysvaltoja oikein voi moittia varovaisuudesta. Pikemminkin kyse on ollut siitä, että on kiinnitetty huomiota epäolennaisuuksiin, kuten siihen, että onko jonkin tietyn asejärjestelmän toimittaminen Ukrainalle omiaan eskaloimaan tätä tilannetta vaarallisella tavalla. Ja on tietyllä tavalla kysytty venäläisten mielipidettä siihen, että sopiiko teille, että me annamme Ukrainalle näitä ja näitä aseita, mikä on tietysti täysin järjetöntä. Onhan selvää, että Venäjä ei halua lännen toimittavan Ukrainalle sellaisia aseita, jotka ovat Venäjän kannalta ja Venäjän valloitussodan kannalta epäedullisia. Tanska, Hollanti ja Norja antaa tuonne Ukrainaan F-16-hävittäjiä ja Orpo on nyt todennut, että Suomi tarvitsee Hornetteja itse ja sitten kun niiden käyttöaika umpeutuu, niin niitä ei Ukrainaan anneta. Niin oletko samaa mieltä? No, Suomi on vähän erilaisessa tilanteessa kuin Tanska tai Alankomaat. Ja millä tavalla erilaisessa tilanteessa, se selviää, kun katsoo karttaa. Meillä on 1300 kilometriä rajaa Venäjän kanssa. Ja Suomen tärkein tehtävä myös Naton jäsenenä on puolustaa sitä 1300 kilometrin mittaista rajaa, joka on myös Naton raja ainoan Eurooppaa sotilaallisesti uhkaavan tekijän, eli Venäjän kanssa. En oikein pitäisi mielekkäänä sitä, että tällaisessa maantieteellisessä raossa oleva maa kuin Suomi ryhtyisi vaarantamaan omaa kykyään puolustaa itseään ja puolustaa Naton aluetta luopumalla sellaisista asejärjestelmistä, jotka ovat meidän oman alueemme puolustamisen kannalta tärkeitä. Hallitus määrittelee syksyn aikana, että miten Suomi osallistuu Naton rauhanajan yhteiseen puolustukseen ja puolustuksen tehtäviin, niin minkälaisiin tehtäviin meidän pitäisi osallistua meidän rajojen ulkopuolella? No, Suomi on kuulunut Naton rauhankumppanuusohjelmaan vuodesta 1994 asti ja sen jälkeen ottanut hyvin aktiivisesti osaa Naton operaatioihin Nato-alueen ulkopuolella. Enkä usko, että tähän tilanteeseen on tulossa
mitään muutosta. Suomen on syytä olla aktiivinen jäsen. Me pohdimme usein sitä, että miten meidän tulisi toimia Natossa, niin meidän tulee aina pitää mielessämme sellainen vastavuoroisuuden periaate. Jos me odotamme liittolaisiltamme tukea ja apua silloin, kun me sitä joskus ehkä tarvitsemme, niin kyllä meidän täytyy tietysti kaikin tavoin tuoda ilmi se, että me olemme myös sitoutuneet kaikkien muiden jäsenmaiden turvallisuuteen. Sitten kun sota loppuu, niin pitäisikö, jos Putin jatkaa siellä johdossa, niin jos sinä olisit presidentti, niin pyrkisitkö dialogiin Putinin kanssa vai miten sä näitä kahdenvälisiä suhteita sodan loputtua edistäisit? No, tasavallan presidentti Niinistö on aika hyvin todennut sen, että kyllä meidän pitää olla valmiita keskustelemaan, mutta tällä hetkellä ei ole kovin paljon keskusteltavaa. Suhteet Venäjän kanssa, vaikka sota loppuisi, eivät tietenkään tule palaamaan koskaan siihen, mitä ne olivat ennen tätä sotaa, johtuen jo yksinkertaisesti siitä, että suomalaisen ja länsimaisen yritysmaailman ja teollisuuden on varmasti aika vaikea lähteä uudelleen investoimaan Venäjälle, kun on nähty, mitä niille investoinneille tapahtuu sitten, kun syntyy poliittinen konflikti Venäjän ja länsimaiden välille. Toisaalta se energiariippuvuus, jonka varaan ne suhteet rakentuivat ennen tätä konfliktia, niin se on poistunut, eikä ole tietenkään mitään syytä palata enää siihen riippuvuussuhteeseen. Joten suhteet tulevat, vaikka poliittiset olosuhteet paranisivat, niin suhteet tulevat olemaan paljon ohuemmat ja kapeammat. Ja näin on tietysti hyvä. Ei meidän ole syytä enää lähteä toistamaan niitä vanhoja virheitä ja rakentamaan uudelleen sellaisia aikapommeja ja riskejä, jotka sitten laukeavat jossain tilanteessa. Sä sanoit uutistoimisto Reutersille elokuussa, että Suomen tulisi pitkällä tähtäimillä tähdätä EU-eroon. Ja tämä on myös perussuomalaisten linja. Niin mitä tässä tarkoittaa nyt sitten tämä pitkällä tähtäimellä ja presidenttinä edistäisitkö jotenkin tätä asiaa? No, Reutersin haastattelussa kysyttäessä totesin sen, että meillä lukee edelleen meidän vanhassa eurovaaliohjelmassamme tällä tavoin. Pitäisikö se poistaa sieltä? No, mä luulen, että tähän pätee vähän se sama kuin vanhojen sanomisten pahoitteluun ja anteeksi pyytelyyn, että jos me poistaisimme sen, niin sitten sitä vasta alettaisiinkin rummuttaa ja sitten perussuomalaisia syytettäisiin siitä, että me pyrimme peittelemään tätä EU-erotavoitettamme. Me olemme tehneet sen täysin selväksi, että EU:sta eroaminen ei ole tällä hetkellä realistinen tavoite eikä se ole edes toivottavaa. Mikä sun henkilökohtainen kanta tähän on? Minun henkilökohtainen kantani ja parhaan ymmärrykseni mukaan myös puolueen kanta on se, että se suunta, johon Euroopan unioni on ollut viimeisten 15 vuoden ajan menossa, tällaisen epäsymmetrisen tulonsiirtounionin suuntaan, niin se ei voi vastata Suomen kaltaisen pienen ja poliittiselta vaikutusvallaltaan pienen maan kansallisia etuja. Jos EU kulkee siihen suuntaan, johon se on kulkenut viimeiset 15 vuotta tai ehkä pidempäänkin, niin se tarkoittaa sitä, että suomalaisilla on yhä vähemmän sanomista omaa itseään, omia verorahojaan koskeviin päätöksiin, ja eihän sitä voi pitää myönteisenä kehityksenä. Mutta me ymmärrämme sen, että Euroopan unionilla on muitakin funktioita ja sillä on muutakin merkitystä kuin tällainen huonoa säätelyä tuottava tai rahaa pohjoisesta etelään siirtävä funktio. Sillä on myös turvallisuuspoliittisia funktioita, jotka ovat tällä hetkellä tärkeitä. Mielestäni tämä kysymys ei ole tällä hetkellä millään tavalla ajankohtainen. Mutta siis edistäisitkö sinä presidenttinä tämmöistä? En. Et? No niin, se oli tiivis vastaus. Mm. Niin, Suomi ja Eurooppa on äärimmäisen riippuvaisia Kiinasta. Ja sä oot puhunut tästä Kiinan riippuvuudesta myöskin. Ja Kiinan valta kasvaa globaalisti. Niin minkälaisia uhkakuvia tässä on ja mitä sille pitäisi tehdä? No, näen uhkakuvan ennen kaikkea siinä, että kun kannattaa lähteä siitä, että miksi Putin hyökkäsi Ukrainaan.
Hän laski, että meidän riippuvuutemme venäläisestä energiasta on niin suuri, että meillä ei ole mahdollisuutta reagoida voimakkaasti tähän hyökkäykseen. Se oli virhelaskelma, kuten me nyt tiedämme, mutta se oli täysin rationaalinen laskelma ja se olisi voinut osoittautua oikeaksi laskelmaksi. Kansalaisten suunnasta tuleva paine lännessä yllätti sekä Venäjän että länsimaiset päättäjät ja se pakotti meidät voimakkaisiin toimiin sekä Ukrainan auttamiseksi että Venäjän rankaisemiseksi. No nyt Kiina seuraa hyvin tarkasti länsimaiden resilienssin kehittymistä. Kun se tekee omia laskelmiaan siitä, että mihin kaikkiin sillä on varaa omassa lähiympäristössään. Viittaan tietysti ennen kaikkea tähän Taiwanin kysymykseen, jonka ratkaisemiseen Kiinalla on voimakasta halua ja Kiinan johdolla on siihen myös vahvaa kotimaista poliittista painetta. Jos Kiina arvioi, että me olemme niin riippuvaisia kiinalaisesta teollisuudesta, että me emme pysty missään olosuhteissa katkaisemaan kaupallisia suhteitamme Kiinaan, niin se tietysti tietyllä tavalla rohkaisee, saa Kiinan ehkä ottamaan riskejä omassa ulkopolitiikassaan, ja tämä on se vaara. Ja jos nyt tapahtuisi niin, että Kiina lähtisi seikkailupolitiikan tielle, vaikkapa Taiwanissa, niin mitä me tekisimme siinä tilanteessa? Riippuvuus venäläisestä öljystä ja kaasusta oli aivan peanuts verrattuna meidän riippuvuuteemme Kiinasta. Me pääsemme joka tapauksessa eroon fossiilisista polttoaineista maailman muuttumisen myötä, ja vaikka me pääsisikään, niin niitä saa ostettua muualtakin. Mutta kaikki, mitä meidän ympärillemme tällä hetkellä on valmistettu Kiinassa. Jos tapahtuisi jotain, joka pakottaisi meidät voimakkaisiin kauppapoliittisiin toimiin yhtäkkiä Kiinan suhteen, niin meidän hyllymme tyhjenisivät. Ja jotta tätä riskiä ei olisi ainakaan tässä mitassa, niin meidän pitäisi ryhtyä hyvänsään aikana sellaisiin lähinnä kauppapoliittisiin ja tullipoliittisiin toimiin, jolla saataisiin teollisuutta, perusteollisuutta takaisin Eurooppaan ja länsimaihin, jotta me emme olisi riippuvaisia Kiinasta niiden osalta. Mm. Jussi Halla-aho, kysytään ihan loppuun sinun arvoistasi. Uskotko sinä Jumalaan? Minulla ei ole kantaa tähän asiaan. Minulla ei ole tuota omakohtaista suhdetta korkeampiin voimiin, sanotaan näin. Sä oot agnostikko. Näin voi sanoa. Syötkö sä lihaa? En. Mikset? No ajattelin, että se on semmoinen. No, minulla on yleisesti ottaen sellainen ajattelu, että maailman parantaminen kannattaa aina aloittaa omasta itsestään, eikä kaikista muista ihmisistä. Ja en koe, että tarvitsisin lihaa, ja se on minun pieni kontribuutioni sitten. Teetkö sä sen ilmastosyistä vai eläinoikeuksien takia? No, mä tiedostan sen, että kun lihan kysyntä tulee kasvamaan voimakkaasti väestön kasvun myötä ja siksi, että vauraus leviää pitkin maailmaa, niin se aiheuttaa monenlaisia ruoantuotantoon liittyviä sekä eettisiä että muitakin haasteita. Ja se ei välttämättä ole yksinomaan hyvää kehitystä. Niin kuten sanottua, tämä on minun pieni henkilökohtainen kontribuutioni paremmalle maailmalle, mutta niin kuin olen sanonut monesti, perussuomalaiset on puolue niille ihmisille, jotka eivät pidä siitä, että joku tulee sormi pystyssä kertomaan heille, mitä he saavat syödä. Onko se ollut pitkään kasvissyöjä? Noin 4 vuotta. Presidentti on myös armeijan ylipäällikkö. Sä et ole käynyt inttiä, niin minkä takia et? No, se perustui niihin ajatuksiin, joita minulla oli 30 vuotta sitten ja se on jälkikäteen ajateltuna ollut virhe, joka on harmittanut minua, mutta koska aikakonnetta ei ole keksitty, niin en voi lähteä sitä virhettä enää oikumaan, vaan oliko elän sen kanssa. Oliko se pasifisti vai siis mistä syystä et? Siinä oli kaikenlaisia maailmaan liittyviä ajatuksia, jotka eivät ehkä sitten oikein kestäneet jälkikäteen kriittistä arviointia. Kuinka monta sukupuolta meillä on, 2 vai useampia?
Kyllä niitä on kaksi. Sitten on tietysti kaikenlaista, maailman mahtuu kaikenlaista, mutta kyllä suvullisesti lisääntyvät oliot, kuten ihminen, jakautuvat kahteen sukupuoleen. Niin THL mukaan niitä on useita. On mies ja nainen ja sitten voi olla niin, aivan muuta. Olisi mielenkiintoista kuulla sitten THL:ltä tai keneltä tahansa, että mitä ne muut sukupuolet ovat, mistä niitä löytyy. Ja minkä takia aina silloin, kun puhutaan vaikkapa sukupuolikiintiöistä, vaikka nyt eduskunnassa, niin miksi aina puhutaan pelkästään miehistä ja naisista ja oikeastaan puhutaan pelkästään naisista ja siitä, kuinka paljon on naisia. Miksi ei kukaan ole huolissaan siitä, että miten ne kymmenet muut sukupuolet ovat edustettuna? Sun mielestä Suomen paras presidentti on Risto Ryti. Mitä teillä on yhteistä? Minkä takia hän? Joo, mitä meillä on yhteistä? No en uskalla tuollaiseen kysymykseen lähteä vastaamaan. Hän sattui presidentiksi hyvin vaikeana aikana ja hän teki suuria henkilökohtaisia uhrauksia kotimaan eteen ja siksi arvostan häntä. Mikä olisi sinun suurin heikkoutesi presidenttinä? Tämä tuli nyt hyvin äkkiä. Minussa on varmasti runsaasti heikkouksia ja huonoja puolia, mutta ehkä minulla ei ole tarvetta itse niitä mainostaa, koska niistä puhutaan sitten muutenkin kyllä ihan paljon. Kerro meille jotain itsestäsi, mitä me ei vielä tiedetä. Mä kysyin sulta tätä etukäteen, niin sä oot ehtinyt miettiä ehkä. En ymmärtänyt, että olit esittänyt minulle tällaisen kysymyksen etukäteen. Ehkä tulkitsin sitä väärin. En aio kertoa mitään, mitä ei muuten olisi tiedossa. No tämä minusta, tämä kasvissyönti oli ehkä sellainen. En ollut ainakaan lukenut sitä mistään aikaisemmin. Kiitos oikein paljon Jussi Halla. Kiitos paljon. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään jälleen ensi viikon torstaina.